Moi. Tervetuloa tähän hartauteen mun kanssa. Mä olen Sara Tiainen. Mä olen pastorina Kokkolan ja Pietasaaren ruotsinkielisessä metodistiseurakunnissa. Ja tämä on mun ensimmäinen suomenkielinen hartaus. Mä olen tässä kevään aikana nauhoittanut tämmöisiä lauluhartauksia. Ja nyt on sitten tämän suomenkielisen hartauden aika. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Tässä keväällä niin minä ja mun sisko osallistuttiin hautajaisiin. Ja vainajan omaiset, vainajan lapset oli pyytänyt meitä laulamaan Juha Tapion Rakastettu kappaletta. Heidän mielestä tai yhden lapsen mielestä tämä kappale jollain tapaa oli kuvastanut heidän isäänsä hyvällä tavalla. Mä sitten rupesin jollain tavalla opiskelemaan tätä laulaa, opettelemaan sitä, kuuntelin laulun sanoja, luin niitä, niin tästä laulusta välittyi semmoinen sanoma, että yksin on vahva. Ja mulle jotenkin iski siihen, että niin kun, tämä on tosi suomalainen laulu tai kuvastaa suomalaisuutta tosi hyvällä tavalla. Jotenkin siitä, että sitä rakentaa itsellensä identiteettiä, että täytyy pärjätä yksin, että mennään vaikka läpi harmaan kiven, harppaat irvessä ja vähän kummelityyliin, että ei tarvitse auttaa. Laulusta välittyy myöskin se, että on pärjättävä, jos haluaa olla joku. On oltava menestyksekäs. Ja jotenkin semmoinen ajatus, että minä olen mitä teen, välittyy tästä laulusta. Mutta samalla se mun mielestä kuvastaa jotenkin meidän yhteiskuntaa. Kun me tapaamme ihmisen, uuden ihmisen, me ensin kysymme tältä ihmiseltä, että hei, kuka sä olet? Tai mikä sun nimi on oikeastaan? Ja kun me ollaan kysytty nimeä, niin me siirrytään sitten siihen, että mitä sinä teet? Me kysytään siis ammattia. Ja siihen sitten vastataan, että olen lastentarhanopettaja, olen insinööri, olen rekkakuski, olen toimistotyöntekijä ja mitä kaikkea näitä on. Mutta harvoin kuka ihan oikeasti kysyy, että kuka sinä olet. Ja vaikka joku sitä kysyiskin, niin mulla on semmoinen fiilis, että me ei välttämättä osattaisi vastata siihen kysymykseen. Kuka minä olen? Mutta tämä laulu jatkuu ja sen kaunis kertosäe viestittää, että on olemassa toisenlainen todellisuus. On olemassa toisenlainen tie, toisenlainen identiteetti. Että me ei olla yksin, vaan että meitä rakastaa iankaikkinen Jumala, taivaan Isä. Jumala on rakkaus, sanoo ensimmäinen Johanneksen kirjeen 4. luku. Ja jos Jumala on rakkaus ja me ollaan luotu hänen kuvakseen, niin se tarkoittaa sitä, että me olemme rakastettuja. Se on se, joka on se meidän identiteetti. Ja koska me olemme rakastavan Jumalan luomakuvia, hänen kädenjälkensä näkyy meissä kaikissa, ihan meissä jokaisessa. Ei ole mitään, mitä me oltaisiin tehty tai sanottu tai ajateltu, mikä lopettaisi hänen rakkautensa meitä kohtaan. Mikään ei saa sitä lakkaamaan. Ei mikään. Olen kohdannut elämän varrella ja myöskin mun ammatin varrella ihmisiä, jotka ajattelee, että heillä ei ole mitään tekemistä Jumalan edessä. He joko eivät ole eläneet tarpeeksi hyvin, siististi, he ei ole tarpeeksi hyviä. Tai sitten heidän kuvansa Jumalasta on, että hän on nipottava setämies, joka ei todellakaan toisi mitään uutta tai mitään hyvää heidän elämäänsä. Se voi hyvin olla, että monella meistä on niin sanottu isähaava sisällämme. Ja just tämän takia niin Jumala on ehkä helpompi lähestyä juuri Jeesuksen kautta. Tämä kaveri, Jeesus, hengaili kaiken maailman ihmisten kanssa. Hän ei
tehnyt eroa rikkaan tai köyhän välillä. Hän kohteli kaikkia samoin. Eri ryhmille ei ollut erilaisia mittapuita, jolla tapaa sitten ihmisiä eroteltaisiin tai mitattaisiin eri tavoin. Ihmisiä ei kohdeltu erillä tavalla. Ei miehiä, ei naisia, ei edes lapsia. Kaikki olivat tervetulleita ja Jeesus oli valmis vastaanottamaan kaikki. Ja koska Jeesus on Jumala ja Jeesus on yhtä Isän ja Pyhän Hengen kanssa, niin kaikki se hyvä, kaikki se rakkaus, kaikki se oikeudenmukaisuus, kaikki se armo, mikä Jeesuksessa näkyy, on Isästä. Jeesuksessa sykkii Isän sydän. Ja se sydän sykkii sinulle ja minulle. Että meidän rukous saa olla, että me saatais se oikea Jumalakuva. Sen Pyhän Hengen kautta välittämä kuva Isä Jumalasta. Ja kun me vihdoin näemme Jumalan rakkautena, ja kun me koemme hänen rakkautensa meitä kohtaan, meidän oikea identiteettimme paljastuu. Rakastettu. Sinä, minä, me. Siinä tiedossa löytyy rauha ja lepo. Siitä tiedosta käsin on helpompi rakastaa, olla armollisempi ja lempeämpi itseään kohtaan, mutta myöskin muita kohtaan. Ole siunattu. Olet rakastettu. Niitä olin koskematon. Jaksoin kaiken ja lisää, vaikka niin moni nääntyi. Olin varma, mä hallitsen virtaa, kunnes kohti se kääntyi. Olin kestänyt kaiken, häpeää kestänyt en. Jätin taakseni kaupungin valot ja voittamisen. Ajoin yön yli tänne ja kylmässä järvessä uin. Ja suorilta jaloilta melkein vuotelle kaaduin. Minä unen läpi vajoan. Joku jätti höyhenen huoneeseen, ja niin kuin jostakin kaukaa, mä kuulen kuiskauksen. Älä pelkää, älä pelkää, sinä et pääse putoamaan. Rakastettu on oikea nimesi, ja tule nimenäsi olemaan. Tuoksua mullan ja maan. Vielä hetken järvellä vilkkuu tähtiä valkeana. Kun on riisuttu kaikki, ihmeen hyvä minun on. Eipä tarvitse mitään, mies tarpeeton. Niin
minä leijun ja vajoan. Unessani näin kiven valkoisen. Tuulessa keinuvat verhot ja sinun ääresi kuulen sen. Älä pelkää, älä pelkää, sinä et pääse putoamaan. Rakastettu on oikea nimesi ja tulee nimenäsi olemaan. Älä pelkää. Ja tulee nimenäsi olemaan.